Kuka tässä laudan pohjassa on? Kuora. Kuora. Onko? Kuora. Näetkö mikä läski se on? Sumo. Hyi vittu, kato nyt mikä saatana neekeri, hyi helvetti. Niinpä. Kyllä nyt saatana. Onks teillä paljon pornolehtiä? Ei, mut me tässä on. Hieno. Onks tää hyvin muijia täällä? No on. Ihan tarpeeksi hyvin. Mitä te niitä teette? Kahdessa on ihan huoria. Niin just kortsujen kautta. Painetaan pornoa niitten kanssa. Ihan kunnon. Haista paska! Huora. Millainen? Ei tästä ole muut lisää sitä vielä. No niin lesbo! No hyvä. Missä lesbot siistää? Ei oo kuule homo. Onks mä homo? Oo. Ai, pillu vai? Niin. Tai no ihan sama vaikka perse. Niinpä. Vittu se ruskea reikä. Niin. Tai rinnat ihan se ihan sama. Onks kysymät kuivana kakkoseen parasta? Ei. Ei. Mikä Ei. parasta? En mä tiedä. Onko täällä nainen sänky? Niinpä. Oikein porkkanalla. Porkkanalla se tulee aina. Mikä on teidän lempilehti? Pornolehti! Niinpä. Oikein kunnon parnat, kun on niin hyvää tekee. Vittu! Miten te yleensä pokaatte muihin? No, houkutellaan ne sänkyyn. Millä tavalla? Mitä te sanotte niille niin? Sanotaan mennään nussumaan. Miten te niitä panette? Haluatko näyttää? Ja? Haluatko näyttää miten se No panette? pistää